me kannattaa sosiaalidemokraattisissa naisissa sitä, että myös naisille tulisi pakollinen asevelvollisuus. Siihen on monia syitä, yhdenvertaisuussyitä. Tässä tehtiin kyllä melkoinen älyllinen kuperkeikka. Tätä se feminismi yleensä on. On nimenomaan yhdenvertaisuuskysymys, että kutsumat koskisivat kaikkia sukupuolia. Mitä varten meillä on olemassa meidän puolustusvoimat? Saan olla tosi suora? No varmasti saan. Sitä varten, että me valitaan kaikista suorituskykyisimmät, siis kaikista tappokykyisimmät ihmiset, jotta meillä on se pelote olemassa. Ja näin ollen, ei tämä tarkoita sitä, että tulevaisuudessa 50% meidän varusmiehistä tulisi olemaan miehiä, 50% naisia, vaan valitaan suorituskykyisimmät. Joku nainen voi olla tältä pääkapasiteetilta tai fyysisesti paljon paremmassa kunnossa, mutta sitten joku poika. Ja sen vuoksi ei mitään järkeä, että me ei tätä kapasiteettia käytetä.